Seuraava kiva tavata uusia kavereita ja kertaa tapaa meidät. Eiks niin? Eiks niin? Eiks niin? Hei, Nyt tuntuu, että mä tapoisin mun kutinalla, mutta anyway, siis täällä on kuollut ihminen ja mä en jonkun takia... Mä olen suja. Arvaa mitä mä voin tehdä. Ampuu sua. Mikä vitu furri siellä on? Et kyllä varmana koskettele mun jalkaa. No hups, meni ja... Liian rumi ottaa musta jotain. Juuston perse, mä otan teistä kuvan. Sä tapoit tänne! Se on iso jätkä, se kyllä pärjää. What the fuck? Ja mulla on myös Tuuli vie mua kaikki viestit Moshilta ja sitten rottia mun huoneessa ja sitten mä tykkään vedestä. Sitten täällä on sirkkoja ja sitten mä tykkään susta tosi paljon ja sitten me mennään Kivisaarille ja sitten me mennään tänne pussailemaan ja sitten mennään... Wow! Hetkinen, mitä mennään pussailemaan? Ei me yritä pussailla.